arvoton maali suunnasta 045 2600 metriä. Se on saatana 10 000 tuo ikkuna. Jos mie tulisin teille tyihin ja sillä tavalla korvaisin tämä. Matti Nevala seisoi lumihangessa. Hän katsoi haikeasti alakuloista traktoriaan. Ei mitään runoja perkele, kun mitä tapahtuu? Keksit jonkun jutun. No eikä nyt uutisia voi keksiä. No ei täällä kuitenkaan mitään tapaa. Ette siis puhu ohjuksesta. Me emme varmuudella voi tietää, mikä se on. Toistaiseksi käytämme nimitystä tunnistamaton lentävä esine. Mie taisin ehkä löytää jutu, josta mie voisin kirjoittaa. No sitten kannattaa lähteä jonkun muun kanssa ulos kuin tämmöisen yksinhuoltajan. Miksi nuo yliluutantit on tuolla? Ja miksei kukaan viranomainen sano mitään? Hei, näistä me voitais kirjoittaa. Onko mahdollista, että siinä olisi ollut ydinkärki? Ei nyt mitään ydinkärkiä. Kysymyksessä oli neuvostoliittolainen taktinen risteilyohjus. Se olisi parempi lopettaa tämä leikki. Me voi antaa meidän miesten vaan hoitaa nämä hommat. Hippa! Tuolla BBC, ABC, kaikki maailman kamerat sojottaa meihin. Lähdetäänkö tanssiin? Ai niin kuin ennen ydisotta otetaan kaikki irti elämästä. Onko mulla kalsarit väärinpäin jalassa? Edessä on tilaa, että kassit roikkoo, niin jotkin joutopallot tuolla takaa poristaa.